Hei! Tervetuloa Kaupunkiraiteilla kanavalle. Tällä kanavalla tullaan ihmettelemään Helsinkiä se liikenteen näkökulmasta, joten hei, miksei vaikka aloittaa jostain vanhasta. Tänään mä kerron teille Hakaniemen silloista, kun mun takana sopivasti toi pitkä silta ja tuolla salmen toisella puolella on Hakaniemen varsinainen silta. Tää pitkä silta on yksi stadin vanhimmista silloista. Ei ihan vanhin, mutta se onkin aihe toiselle videolle. Tänään meidän riittää kerrottavaa ihan taanoin näistä kahdesta kaverista. Heti alkuun yksi kyssäri. Tiedätkö, mistä tämän pitkän sillan nimi tulee? Koska eihän tää silta on kuitenkaan mitään erityisen pitkä. Onhan tuo Hakaniemen siltakin tuolla yli tuplasti pidempi. Vielä ennen 1800-luvun loppupuolta pitkän sillan pohjoispuolelta löytyvä Siltasaari oli oikea saari. Hakaniemen torin alue ja ympäröitynä edusta oli vielä täyttämättömiä merialueita. Siihen aikaan Siltasaaresta oli kaksi siltaa, toinen Kruununhakaan ja toinen Kallioon. Nämä sillat nimettiin hyvinkin luovasti, Pitkä silta ja Pikkusilta. Ensimmäinen puurakenteinen Pitkä silta valmistui 1651, tosin tähän aikaan se ei kutsuttu tuolla nimellä, ja Siltasaarikin oli nimeltään Iso Hiirisaari. Se eka silta poltettiin ison vihan aikaan, sitä seuraava poltettiin osana pikkuvihaa, kolmas silta rakennettiin 1832 ja neljäs puusilta bygattiin 1902. Se oli kuitenkin alun alkaen niin heikossa hapessa, että sillan uusimista pohdittiin noin 5 vuotta myöhemmin. Viides nykyinen graniittisilta valmistui vuonna 1912. Se peri nimen edeltäjältään, vaikka Siltasaaren ja Kallion välinen salmi oli täytetty jo 1800-luvun loppupuolella, eikä mitään pikkusiltaa enää ollutkaan. Nykyinen silta on siis vähän päälle 100-vuotias. Siinä aikana se kokea paljon ja toimia monen asian symbolina. Se on esimerkiksi perinteisesti erottunut toisistaan porvarillisen keskikaupungin ja toisaalta myös työväenluokkaisen Kallion. Eikä näiden kahden puolen asukkailla ollut pitkään aikaan mitään fiksua asiaa sillä sillan toiselle puolelle. Tämä symboliikka huipentui Sellissodassa. Sota alkoi, kun pitkän sillan pohjoispuoliseen työväentaloon nostettiin punainen lyhty. Vastapuoli löytyykin sillä eteläpuolelta. Silta pääsi mähinöihin mukaan huhtikuussa 1918, jolloin Helsinkiin saapuneet saksalaiset joukot ampuivat granaatteja entisen Töölön sokeritehtaan pihalta. Ja tästä pommituksessa syntyneet jäljet näkyy edelleen sillan länsiosissa. Sillassa on myös joitakin jälkiä jatkosodan ilmapommituksista. Sotien jälkeenkin pitkä silta oli kansaa poliittisesti jakava raja. Edelleen AY-liikkeen keskeiset järjestöt pitävät päämajojaan pääosin Siltasaaressa, kun taas työnantajien keskusjärjestöt majailevat sillan eteläpuolella. Pitkä silta toi myös poliittisen teatterin taustana vuonna 1964, kun presidentti Urho Kekkonen ylitti sillan nimenomaan kävellen ja piti ensimmäisen presidenttinä puheen Helsingin työväentalolla. Vaikka pitkällä sillalla on huikean pitkä historia, se ei ole kuitenkaan katoamassa mihinkään vielä pitkään aikaan. Hesarin yhden otsikon sanoin, silta on hämmästyttävän hyväkuntoinen. Vuosien varrella sillasta on vain pitänyt vaihtaa ranta- ja siipimuurien puiset paalut teräksisiin, paikata kivien saumauksia ja tehdä muita pieniä korjauksia. Tämä ei ole toisaalta mikään yllätys. Jo sillan rakennusvaiheessa pitkän sillan rakennusvaliokunta lausui mietinnössään tavoitteeksi rakentaa silta, jonka kestävyys on miltei rajaton, joka tuskin ensinnäkään kärsii pakkasesta, kosteudesta ja tutinasta. Samaa ei voi sanoa tästä Hakaniemen sillasta. Se valmistui vuonna 1961 yhtenä Suomen ensimmäisistä jännitetyistä betonisilloista ja edustaa siten paljon modernimpaa insinöörityötä kuin pitkä silta. Sillan tarkoitus oli myös hyvin erilainen. Pitkä silta rakennettiin ennen henkilöautoja, mutta Hakaniemen silta rakennettiin nimenomaan autoilun kasvulle ja osana suuria pikatiesuunnitelmia. Silta valmistui 7 vuotta ennen Smith-Polvisen moottoritiesuunnitelmia, mutta samaa henkeä oli kummassakin. Jos Smith-Polvisen suunnitelma ei ole tuttu, niin todettakoon, että siinä visioitiin useita moottoriteitä stadin keskustaan, joko kaupungin tietynlaista amerikkalaistamista. Palataan siihen suunnitelmaan kuitenkin toisessa videossa. Silta rakennettiin aikanaan myös turhan korkeaksi, jolloin sillalle rakennettiin nykytarpeisiin nähden pitkät tilavivät rampit. Sillan suunnittelun ja rakentamisen aikaan nykyisen opetushallituksen talon kohdalla oli tehdas, jonka raaka-aineet tuotiin merikuljetuksella. Silta rakennettiin näille kuljetuksille riittävän korkeaksi, vaikka tehdas lakkautettiinkin alle 10 vuotta sillan valmistumisen jälkeen.
Tämä Hakaniemen sillan moderniin insinöörityö ei kuitenkaan mennyt ihan nappiin. Sillan betonikannen ja asfalttipinnan väliin rakennettu kunnon vesieristystä, mikä johti sillan rakenteiden syöpymiseen jo 80-luvulle tultaessa. Esitys eristeen eli bitumimaton rakentamisesta kaatui Helsingin kaupungin hallituksessa, joka ei olisi hyväksynyt urakan viivyttämistä useilla kuukausilla. Se päätös johtikin muutama vuosikymmentä lyhytikäisempään siltaan. Tämä silta puretaan huonokuntoisena jo parin vuoden päästä, kun tähän viereen on rakennettu ensin uusi korvaava silta. Siitä uudesta sillasta tulee matalampi ja linjakkaampi ja toivottavasti kans jonkin verran pitkäikäisempi kuin tästä sillasta. Ehkä jopa yhtä hyvä kuin tuosta pitkästä sillasta tuolla. Entä miltä näyttää pitkän sillan tulevaisuus? Toistaiseksi sillalle on suunniteltu vain nykyisten pyörteiden muuttamista yksisuuntaisiksi. Myöhemmin tämän vuosikymmenen aikana poliitikot pääsevät luultavasti päättämään, että pitäisikö sillalta kieltää yksityisautojen läpiajo osana Helsingin kävelykeskustan laajentamista. Toinen haaste sillalla on sen asema Helsingin ratikkaverkossa. Kaikki Helsingin keskustan ja etäisen kantakaupungin välinen ratikkaliikenne kulkee pitkän sillan yli. Ja nykyisillä suunnitelmilla sillalla kulkisi vuonna 2030 ruuhka-aikaan yksi ratikka joka minuutti. Se ei ihan helposti onnistu, joten tiedä sitä, jos sillalle rakennettaisiin yksi raidepari lisää ja samalla sitä myös levennettäisiin. Maailma tulee siis jatkossakin muuttumaan paljon tämän pitkäsillan ympärillä, mutta itse silta tulee seuraa sitä muutosta järkähtämättömänä. Pidetään kaupunki raiteilla.